Yhtälöryhmän ratkaisuun on kaksi menetelmää. Toinen on sijoitusmenetelmä ja toinen on sitten eliminointimenetelmä, jota tarkastellaan tässä. Eliminointimenetelmässä ideana on se, että yksitellen yhtälöryhmästä halutaan kumota muuttujia. Tarkastellaan esimerkkiä, jossa on kolme yhtälöä. Ne on nimetty tässä A, B ja C, jotta on helpompi pitää kirjaa siitä, että mikä yhtälö muuttuu milloinkin ja mitä saadaan sitten uusina yhtälöinä. Ja tässä muuttujat on X, Y ja Z. Periaatteessa tätä menetelmää voi soveltaa hyvin monilla eri tavoilla, mutta tässä näin esitetään tämmöisessä hyvin standardimuodossa. Ja sen takia tässä esitään, edetään järjestelmästi sillä tavalla, että aloitetaan tuosta Z-muuttujasta. Eli lähdetään muokkaamaan yhtälöryhmää sillä tavalla, että poistetaan ensiksi tuolta Z-muuttuja. Ideana tässä on se, että yksi näistä yhtälöistä pidetään muuttumattomana ja operoidaan sen avulla kahteen muuhun yhtälöön. Ja tässä näin valitsen tämän A-yhtälön semmoiseksi, jonka avulla halutaan näistä B- ja C-yhtälöistä lähteä eliminoimaan muuttuja pois. Täällä oikealla on taulukko, johon merkataan ylös se muuttujan nimi, joka me halutaan eliminoida. Tämä taulukko laittoi sen, sen takia, että tämä pystytään pitämään hyvin niin kuin hallussa, tämä yhteydenryhmän ratkaisu, eli pystytään kirjaa siitä tarkasti, mitä tehdään milloinkin. Kannattaa tehdä tämä sillä tavalla hyvin järjestelmällisesti, koska kyseessä on tämmöinen algoritmi, ja algoritmin ideana on se, että kun sitä toistetaan ää, tota hyvin, tota, sääntöjä noudattaa, niin päästään silloin tota, ää, helposti siihen haluttuun lopputulokseen. Ensiksi mietitään, ää, mitä meidän täytyy tehdä tälle A-yhtälölle ja B-yhtälölle, että niistä saataisiin tämä Z eliminoitua pois. Meillä on mahdollisuuksena se, että me voidaan kertoa ää, yhtälöitä jollakin tietyllä lukuarvolla. Ja sitten sen jälkeen, kun ne lasketaan yhteen, niin siellä se muuttuja eliminoituu. No ja niin kun katsotaan täällä tätä z-muuttujaa näissä molemmissa yhtälöissä, niin huomataan, että jos me kerrotaan tämä a-yhtälö luvulla miinus kuusi, joka on merkattu tänne näin, niin silloin me saadaan tähän kertoimiksi miinus kuusi, ja tässä b-yhtälössä on jo plus kuusi, ja kun lasketaan yhteen, niin silloin z-muuttuja eliminoituu. Eli merkataan tänne, että miinus kutosella kerrotaan A-yhtälöä, ja tänne on merkattu ykkönen sen takia, että tälle B-yhtälölle ei tarvitse tehdä mitään. Eli se säilyy muuttumattomana, eli toisin sanoen voidaan ajatella, että se yhtälö kerrotaan ykkösellä. No, uudeksi yhtälöksi tänne saadaan miinus 30 eli kun kerrottiin vitonen tuolla miinus kutosella, niin saadaan miinus 30 Sitten saadaan plus 12y, miinus 6 z ja oikealla puolella tulee 6. Ja tämä b-yhtälö, sille ei tehty mitään, niin se kirjoitetaan tuohon tuommoisena. Nyt kun sitten lasketaan yhteen a ja b-yhtälö, niin saadaan ää, x, x- tulee miinus 29x, 15y, ja nämä z eliminoituu pois, just niin kuin haluttiin. Ja oikealla puolella tulee 18. Tätä uutta käsiteltyä yhtälöä, mikä syntyi, niin mä kutsun nimellä B2. Eli täällä B2 me korvataan tämä vanha B-yhtälö, joka esiintyi tässä. Seuraavana otetaan käsittelyyn sitten tämä C-yhtälö. Jälleen mietitään, käyttäen tätä a miten me voitaisiin eliminoida tästä C-yhtälöstä toi Z pois. No nyt on taas tällä tavalla kiva yksinkertainen tilanne, että kun täällä on plus 2 Z, niin kertomalla tämä a-yhtälö luvulla miinus 2 me pystytään eliminoimaan tämä 2 z pois tästä c-yhtälöstä. Eli c-yhtälölle me ei tarvitse tehdä yhtään mitään, eli merkataan sinne ykkönen kertoimeksi. Uudeksi yhtälöksi saadaan tänne a Yhtälöstä tulee miinus 10, x plus 4, y miinus 2, on kakkonen. Ja C-yhtälö pidetään sellaisenaan. Ja näin kun ne lasketaan yhteen, niin saadaan miinus 14, x plus 5y on miinus 7. Ja tätä näin kutsun nimellä C2. Näin me saatiin kaksi uutta yhtälöä, eli A-yhtälö pidetään samana, mikä se oli täällä alun pitäenkin. Ja sitten meillä saatiin uusi versio tästä B-yhtälöstä, eli B2, ja uusi versio C-yhtälöstä, eli C2. Tämä uusi saatu yhtälöryhmä on nyt yksinkertaisempi kuin se alkuperäinen yhtälöryhmä. Nimittäin näissä kahdessa uudessa yhtälössä meillä ei enää ole zetaa jäljellä, eli se z saatiin eliminoitua pois. Sitten se homma jatkuu sillä tavalla, että näistä kahdesta uudesta yhtälöstä me lähdetään eliminoimaan seuraavaa muuttuja pois. Edetään järjestyksessä, eli eliminoidaan täältä nyt sitten y pois. No nyt helpoin tapa eliminoida onkin sillä tavalla, että jos me tästä C2-yhtälöä, kun huomataan, että siellä on vitonen ja täällä b 2 yhtälössä on 15, niin jos me kerrotaan tämä alempi yhtälö miinus kolmosella ja taas tälle keskimmäiselle ei tehdä mitään, niin näin kun me yhdistetään ne, niin toi y tulee katoamaan pois. Eli B2-yhtälöstä tulee miinus 29x plus 15, on 18, ja C2-yhtälöstä tulee näin. Ja nyt kun ne lasketaan yhteen, niin saadaan 13x on 39. Eli y eliminoitu pois. Koska muuttuja meillä ei täällä enempää ole, niin tästä saadaan hyvin yksinkertaisesti ratkaistua paljonko x on. Eli jakamalla tuolla x kertoimella saadaan, että x on 3. Näin me voidaan kirjoittaa nämä meidän kolme yhtälöä nyt sitten tähän näin vielä uudestaan. Eli A-yhtälö pidetään se vanha A-yhtälö, mikä mehän aluksikin oli muuttumattomana. Ja sitten B-stä kirjoitetaan tähän se kakkosversio. Ja sitten C-stä tämä kolmosversio, jossa meillä X on jo ratkaistunut. Tätä yhtälöä ryhmää, mihin muoto me saatiin, niin kutsutaan nimellä porrasmuoto, koska tästä tuli tämmöinen portaikko. Eli täällä on yksi muuttuja, sitten on kaksi muuttuja ja kolme muuttuja. Ja tämän porrasmuodon idea on se, että nyt me voidaan edetä portaita täältä alhaalta, edetä tuonne ylöspäin ja vaiheen vaiheelta me saadaan kaikki muuttujat ratkaistu. Jos kerran x on kolmonen, niin voidaan sijoittaa se tonne äh, x paikalle. Eli saadaan Tällainen lauseke, joka sievenee muotoon 15, y on 105. Eli näin meiltä ratkeaa sitten, että y on 7. Ja tässä vaiheessa meillä on x selvillä ja y selvillä, ja ne molemmat voidaan nyt sitten sijoittaa tuohon a-yhtälöön, jolloin sieltä saadaan, että z on miinus 2. Näin meillä saatiin koko yhtälöryhmä ratkaistua, eli yhtälöryhmän ratkaisut on x on kolmonen, y on seitsemän ja z on miinus kaksi.